Hei vaan kaikille. Meillä on asiaa oikeusvaltiosta. Olipa kerran oikeusvaltio, jossa asui nuori nainen. Eräänä kauniina päivänä nainen sai lukea mediasta, että hänestä on päällä rikostutkinta tai on tehty rikosilmoitus. Häntä syytettiin asiasta ja teosta, jota hän ei tiennyt tehneensä ja jota hän ei ollut tehnyt. Häntä kohdeltiin kuin rikollista, koska valtakunnan syyttäjä Raija Toiviainen oli saanut päähänsä, että jotakin rikollista olisi tapahtunut. No tästä alkoi sitten vuosia kestänyt prosessi, lohduton, rankka prosessi valtakunnan syyttäjän hampaissa. Sitten kun vuosia oli selvitetty tätä asiaa, rikosta, niin todettiin, että nainen on syytön. Ei ollut mitään rikosta. Ja tämä syytön nainen on vieraanamme nyt. Mä toivotan lämpimästi tervetulleeksi studioon Auri Saarelaisen. Tervetuloa, Auri. Kiitos, kiitos. Kiva olla täällä. Miltä tuntuu nyt, että sä olet syytön? Sinut on todettu syyttömäksi. No kyllä tätä vielä prosessoidaan, mutta vähän semmoinen voisin pahalata tätä takana olevaa tyynyäni ja niin kuin lohduttautua sillä, että rankat on vuodet ja nytkin nousi kylmät väret, kun aloin miettimään sitä prosessia, että helpottunut, mutta hyvin väsynyt. Niin, kerrotko, että mitä tapahtui? Sinua syytettiin siis kansan kiihottamisesta. Juu. Eli mistä oli kysymys? Eurovaalien viimeisenä äänestyspäivänä tein Facebookiin julkaisun, jossa kehotin ihmisiä äänestämään. Äänestysaktiivisuus oli jäämässä tosi alhaiseksi ja sitten päätin, että nyt täytyy niin kuin jotenkin aktivoida ihmisiä äänestämään, koska tietenkin korkea äänestysprosentti on kaikki etu. Ja tein sitten julkaisu, missä listasin 10 plus 1 hyvää syytä äänestää eurovaaleissa. Ja tiivistettynä näin, että siinä oli listattuna esimerkiksi kotimaista maataloutta ja rahan käyttöä ja ilmastonmuutokseen liittyviä asioita. Taisin käyttää nimitystä ilmastohysteria ja sitten otin kantaa islamisaatioon ja puolustin naisten oikeuksia. Ja ilmeisesti tämä naisten oikeuksien puolustaminen oli sitten liikaa valtakunnan syyttäjälle. Mä luen tämän kohdan, minkä sä oot tästä pitkässä postauksessa kirjoittanut, eli kirjoitit näin, että siis tämä postaus loppuu näihin sanoihin. Äänestämällä voit vaikuttaa siihen, valtaako islamisaatio Euroopan ja poljetaanko naisten oikeuksia tulevaisuudessa. Perussuomalaiset on ainoa puolue, joka tätä kehitystä vastustaa johdonmukaisesti. Eli Auri Saarelainen kirjoitti tällä tavalla, ja valtakunnan syyttäjä Raija Toiviainen, joka näkyy tuossa taustalla, niin hermostui tästä sun mielipiteestä. Niin nyt kun näet tämän Raija Toiviaisen tuossa, niin jos viitti Tauri purkistaa, et halua katsoa sinne. Niin. Millaisia tunteita sulle tulee hänestä? No, valehtelisin, jos väittäisin, että ei ole tullut uniin tämä ihminen. Et kyllä mä oon nähnyt painajaisia ja tässäkin kun katson tuota ilmettä, niin siis karmiva. Jotenkin semmoinen, että ihan tavallisia ihmisiä laitetaan tämmöiseen pyöritykseen ja perusteetta. Ja ei se, en mä nyt osaa äkkiseltä sanoa, että mitä fiiliksiä tuo kuva herättää, mutta kyllä niin kuin, no, syke nousee ja semmoinen pieni pala alkaa nousemaan kurkkuun, että ehkä se kertoo siitä, että mitä tässä on jouduttu käymään läpi. Sä, Auri, kerroit, että se oli tosi rankka se. No, siinä meni monta vuotta, kun asiaa käsiteltiin ja käräjöitiinkin, niin miten se vaikutti niin kuin sun elämään? Mitä sun elämässä tapahtui sinä aikana, kun tämä prosessi oli käynnissä? Prosessi aiheutti välirikkoja, riitoja. Se ei vaikeuttanut pelkästään mun arkea tai mun työnsaantia tai opiskelua, vaan se vaikutti ihan mun lähiperheeseenkin. Mun lähiperhekin on joutunut selittelemään ja joutunut olemaan töissä varpaillaan tämän takia ja ihan siis, että tämä ei ole koskenut edes ainoastaan mua, vaan koko mun lähiperhettä ja se on ollut jotenkin, arki tämän kanssa on ollut tosi rankkaa ja se on katkonut pitkiä ihmissuhteita ja ihan syyttä. Ja sä olit ja olet edelleenkin nuori nainen ja kaiken tämän keskellä, tämän prosessin keskellä sä tulit raskaaksi. Miltä se tuntui silloin? Mitä sä jaksoit? No, jaksoin, pakko oli jaksaa, mutta kyllä siinä vaiheessa, kun tämä lähti hovioikeuteen sitten valtakunnan syyttäjän valituksesta, niin kyllä siinä vaiheessa oli semmoinen olo, että voidaanko ostaa meidän lapselle lastenrattaita vai täytyykö säästää sakkoihin. Et
Se oli tosi rankkaa. Niin eli sä pääsit huokaseen helpotuksesta, kun käräjät oli käyty, mutta sitten tämä nainen halusi viedä sen vielä eteenpäin ja valittaa asiasta päätöksestä. Just näin. Eli käräjäoikeus totesi mut syyttömäksi ja tämän jälkeen sitten valtakunnan syyttäjä vaati tämän asian hoviin viemistä ja hovissa käsittely kesti tosi kauan. Ja koko ajan siinä oltiin semmoisessa epätietoisessa tilassa, että ei niinku tiedetty, että mitä tapahtuu ja tapahtuuko tai milloin ylipäätään tapahtuu. Että niin kuin sanoit, tulin raskaaksi, ehdin saada lapsen tässä välissä valmistua ammattiin. Ja että tämä on niinku, kaikki nämä viime vuodet on ollut vaan siinä löysässä hirressä roikkumista. Niin mä huomaan, että sulla on vaikea puhua tästä aiheesta. Mutta nyt se on kuitenkin ohi. Sä oot syytön, sä et ole tehnyt mitään toisin kuin hän esitti. Juuri näin. Ja on tämä, niin kuin huomaatkin, että herkistää ajatella, että rankkaan on ollut, mutta taas sitten, tai en olisi pärjännyt ja jaksanut tässä ilman taas sitten niin kuin lähimpien ja puolueen tukea, että on ollut kyllä siinä suhteessa onnekas, että on ollut sitten ne uskollinen lähipiiri ja puoluekoneisto ja puolueen ihmiset, jotka on sitten seissyt tukena ja auttanut jaksamaan ja kantanut eteenpäin tarvittaessa. Mitä sä ajattelet, että sä oot nuori nainen ja sä et ollut kunnallispolitiikassa mukana silloin, kun tää kohu alkoi? Nythän sä oot Valkeakoskella kaupunginvaltuutettuna ja hallituksessa myöskin. Mutta silloin sä vasta aloittelit sitä sun poliittista uraa. Sä olit mennyt nuorisojärjestöön ja keräsit rohkeutta niin kun sanoo omia mielipiteitä ja halusit totta kai seistä ja seisot niiden takana. Ja sit se ei jollekulle käykään. Niin, olihan se vähän semmoinen tavallaan maton jalkojen alta vetäsy. Mä olin vuosia tehnyt töitä sen eteen, että mä uskallan sanoa ääneen sen, mitä mä ajattelen. Kun jo tässä yhteiskunnassa, jossa ajattelet valtavirrasta poiketen, niin ei se ole helppoa tuoda sitä ilmi. Et siitä seuraa monenlaisia ennakkoluuloja ja kaiken näköistä muuta, haukkumista ja solvaamista. Ja mä olin tehnyt tämän työn. Ja mä olin päässyt siihen pisteeseen, että mä uskallan sanoa ja mulla on oikeus sanoa ja mulla on sananvapaus sitä varten, että mä voin puhua niin kuin sitä, mitä mä ajattelen. Ja sitten kun mä olen päässyt siihen pisteeseen, niin sitten valtakunnan syyttäjä toteaa, että höpö höpö, että ei sulla ole tämmöisiä oikeuksia, tämä on laitonta. Niin oli se, täytyi taas tehdä se kaikki työ uudestaan. Ja kyllä siinä mietti, että onko tämä tämän kaiken arvosta ja onko meillä oikeasti sananvapautta, että jos mä en saa kannustaa ihmisiä äänestämään tai puolustaa naisten oikeuksia, niin kannattaako mun edes niinku yrittää. Semmoisia ajatuksia sinne pyöri päässä tosi paljon. Mutta sä jaksoit kamppailla ja sä oot ollut tosi rohkea. Oot sä muistanut halata auri itteen? Joo, ei kyllä tossa. Haleja on saatu onneksi lähipiiriltä niin paljon, että ei ole hirveästi tarvinnut kuin sitä tyynyä halailla sinun. Mm. Että kyllä, niin kuin, kyllä tässä voi niin kuin, tavallaan kiitollisena ja ylpeänä taputtaa myös itseensä olalle, että tästä kaikesta selvisi. Niinpä. Mutta sitten on vähän ehkä jopa vihainen siitä, että niin kuin joutui selviytymään tämmöisestäkin tässä kaikessa. Kun ei se perussuomalaisuuskaan ole mitenkään hirveän helppoa julkisesti tuolla esimerkiksi omassa maakunnassani Pirkanmaalla. Mä voisin lukea otteen siitä, kun mä luin tämän tota hovin päätöstä, niin mäpäs katon tämän. Tämä on jotenkin karmaiseva mun mielestä. Siis, jos kuvittelisit, että itse joutuisi lukemaan itsestään jotain tällaista. Syyttäjä on vaatinut, että saarelainen tuomitaan rangaistukseen kohdassa 3 kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Käräjäoikeuden tuomiossa selostetun rangaistusvaatimuksen mukaisesti. Ja että saarelainen määrätään poistamaan lainvastainen verkkoviesti yleisön saatavilta ja hävittämään se. Perusteenaan syyttäjä on lausunut, että saarelaisen oli täytynyt ymmärtää, että lausuma todennäköisesti tai ainakin varsin todennäköisesti on sisällöltään islamin uskoisia loukkaava. Halusitko, Auri, loukata islamin uskoisia tai muslimeita? Mä puhuin siinä julkaisussakin islamisaatiosta, että eihän se ollut mihinkään niinku yksittäiseen kansanryhmään suunnattu, että se niinku puhtaasti liittyy naisten oikeuksiin ja siihen, että mitä islamisaatio voi pahimmassa tapauksessa naisille täälläkin tehdä. Et länsimainen nainen on vapaa ja mä haluan, että se on niin jatkossakin.
Ja sitten yhtenä kauneina päivänä tai rumana päivänä sä saat lukea mediasta, että sua vastaan on tehty rikosilmoitus ja sit saat kuulla, että sitä tutkitaan ja sit sua kuulustellaan ja siis sä menet oikeuteen ja saat päätöksen ja homma alkaa alusta. Niin. Ja kauanko tähän meni aikaa? Kuulemiset oli 2019 heinäkuussa ja hovin päätös sai lainvoiman nyt huhtikuun lopussa, eli lähes 3 vuotta. Me voitaisiin kutsua tänne 2 juristia, alan asiantuntijaa paikalle studioon vähän kommentoimaan tätä sun tapausta. Ehdottomasti. No niin, täällä ollaan sitten vieraana kansanedustaja Leena Meri ja juristi Onni Rostila. Tervetuloa. Kiitoksia. No ensimmäiseksi haluaisin Leena Meri sinun kommentoivan tätä Aurin kokemaa. Mitä ajatuksia herää? No kyllä mä oon tosi surullinen Aurin puolesta, että ajattelen just sitä, että minkälaiseen myllytykseen ihminen joutuu, että vaikka ihminen on syytön, kunnes toisin todistetaan, niin kyllä se on tosi rankkaa, niin kuin Auri kertoi. Ja jos miettii niin kuin sitä, että sä oot 3 vuotta löysässä hirressä, että syyttäjä ja vaan jatkaa, niin kuin, että ei hän tyytynyt käräjäoikeuden ratkaisuun, että Auri on perustamassa perhettä ja työelämä ja läheiset, ja plus sit se, että kun tää on julkinen, se on se kaikista pahin. Että jos olisi joku sellainen, että kukaan ei nyt suurin piirtein tiedä, niin se tuo siihen niinku sen oman niinku lisukkeensa. Ja tiedän omasta elämänkokemuksestani ja työkokemuksestani, että se vie kerta kaikkiaan yöunet. Että kun tällainen pamahtaa niskaan, sellainen syytös, jossa tiedät, että sä et ole syyllistynyt siihen, niin kyllä siinä sellainen tunne ihmiselle tulee, että kehtaanko mä huomenna mennä edes kauppaan. Että kaikki ajattelee, että mä oon ihan kamala ihminen. Mm. Että ihme, että oot jaksanut. Ja hienoa, että oot ja Auri jaksanut. Mm. Joo. Omasta näkökulmasta niin tietysti aika karmeita kuunneltavaa, totta kai sen sanon ensiksi, mutta ihmetyttää hieman se, kun luin sen hovioikeuden ratkaisun, joka siis koski tätä asiaa. Ja siinä hovioikeus aika lyhyin sanankääntein toteaa sen asian, että tämä ilmaisu kuuluu niin kuin ihan eittämättä meidän sananvapauden piiriin. Eli siinä ei kovin niin kuin monipuolisesti edes menty siihen arviointiin sen tarkemmin, että mitkä perusoikeudet siinä on vastakkain, vaan yksi kantaan todetaan, että tämä on niin kuin selvä asia. Ja koska käräjäoikeudessakin tämä ratkaisu oli näin, siis vapauttava tuomio todettiin syyttömäksi, niin kyllä se herättää omassa päässä kysymyksiä siitä, että onko siinä syytekynnys arvioitu alun perin oikein. Ja haluan lisätä vielä sen, että nythän meillä on ruvennut tulemaan näitä, siis kansanedustaja Peltokankaan syytteet hylättiin käräjäoikeudessa, Päivi Räsäsen syytteet hylättiin käräjäoikeudessa, ja nyt sinun syytteet on hylätty sekä käräjäoikeudessa että hovioikeudessa, ja silti niin kuin Räsäsen kohdalla ja näin päin pois, niin niitä ajetaan vaan sinne hovioikeuteen. Ja se niin kuin mun nähdäkseni vaikuttaa vähän erikoiselta, koska siis niin kuin kaikille tiedoksi katsojille, että kaikki syytteethän ei aina mene niin kuin läpi. Siis syyttäjätkin operoi siitä lähtökohdasta, että osa syytteistä aina hylätään. Mutta se, että kun näitä rupeaa tulemaan näin paljon, ja tässä on vielä se kysymys juuri siitä niin kuin itsesensuurista, että erityisesti tässä politiikan alueella, mitä kerroit just hyvin tuosta, että sä oot niinku joutunut taistelemaan sen niinku jo valmiiksi, että sä uskallat sanoa niitä asioita. Ja sitten syyttäjän toimet aiheuttaa sitä itsesensuuria. Niin se on musta huolestuttavaa, että ymmärretäänkö syyttäjäviranomaisen puolella, että kuinka niinku äärimmäisen hauraan asian kanssa tässä niinku operoidaan. Niin, mä nyt mietin tässä, että oikeusvarmuudestahan tässä nyt on kysymys. Että jos näitä rupeaa tulemaan ihan mielivaltaisesti, ihmiset ei ymmärrä minkä takia, niin kuin Aurikaan ei ymmärtänyt, ja suoraan sanottuna kun mä luin ton pätkän, niin en mäkään ymmärtänyt minkä takia häntä syytetään. No. Ja nyt sitten Raija Toivianen, onko se vuodesta 18 ollut tässä virassaan, tulisi Jorma Kalskeen jälkeen, jää pian eläkkeelle, jättää niin kuin jälkeensä tämmöisen miinakentän vihapuheen, hän oli hänen fokuksessansa. Hän ilmoitti, että nämä niin sanotut vihapuherikokset, joka ei ole siis mikään juridinen termi, että se tulee olemaan hänen ykköskohteensa. Ja se kyllä näkyy, että keskittyisi nyt vaikka enemmän johonkin lasten seksuaaliseen hyväksikäyttöön tai muihin vakaviin henkeen rikokseen kohdistuviin rikoksiin. Ja perussuomalaisethan on tehnyt, me tehtiin jo viime eduskuntakaudella lakialoite siitä, että tämä kiihottaminen kansanryhmää vastaan koskeva lakipykälä, se on ehdottomasti täsmennettävä, koska se ei ole mitenkään kyllä ennakoitava eikä tarkkarajainen.
Ja mä itse asiassa tutkin tätä asiaa tässä hetki aikaa sitten. On ollut 94 vuonna hallituksen esitys siitä, että sitä olisi täsmennetty sillä tavalla, että siinä on niin kuin nimenomaan väkivallan uhka ja siinä kehotetaan väkivaltaan ja tiedetään, että siitä joko itse uhkaa jotakin, että aion tehdä sitä tai tätä tai tee sinä jotakin väkivaltaista. Sitä haluttiin täsmentää. Niin eduskunnan lakivaliokunta on vuonna 1994 kaikessa viisaudessaan jättänyt sen pois siitä esityksestä. Eli katsottiin, että se on liian rajoittava. Ja se ei käynyt silloin perustuslakivaliokunnassa, se oli enemmän perustuslakiuudistusta. Ja olen aika satavarma, että tarkkarajaisuudessa ja ennakoitavuudessa se ei menisi tänä päivänä läpi. Ja mun mielestä niin kuin toi valtakunnan syyttäjä on kaksinaismoraalisti. Koska samaan aikaan hän on ihan selkeästi, jos se liittyy maahanmuuttoon tai islamisaatioon, kyllä minusta islamin uskontoakin saa arvostella, ei siinä ole mitään ihmeellistä minusta, niin hän on näiden kimpussa. Mutta sitten kun Räsänen puhuu Raamatusta, niin se onkin sitten ihan kauheata, että hän pitää niin kuin meidän kulttuuri perustuu kristillisiin arvoihin kyllä. Euroopassa, niin hän pitää sitä jotenkin semmoisena niin kuin kamalana, jos sieltä tuo otteita ja kaikki, jos me seurattiin sitä oikeudenkäyntiä Räsäsen kohdalta, niin mäkin olen istunut käräjiä sekä hovioikeudessa että käräjäoikeudessa ja siellä oli laamanina tunnen tämän käräjätuomarin Nurmen, niin hän joutui kyllä todella paljon niin kuin syyttäjän niin kuin siihen toimintaan niin kuin kommentoimaan poikkeuksellisen paljon. Mutta Leena, onko tämä tasavertainen nyt tämä laki kaikille? Onhan ihmisiä, joita vastaan ei ole nostettu syytteitä. No ei tietenkään. Voit ottaa jonkun esimerkin. No tässä hetki, tästä jo kavaa, kun mä olin tuossa, oltiin Alfa TV:llä Parkkosen ohjelmassa Altaen kanssa, sosiaalidemokraattien kansanedustajan kanssa. Niin hän toi esille, että pitäisi olla varovainen näissä puheissaan, ettei joudu tällaisiin prosesseihin. Niin oli kyllä äärettömän mukava muistuttaa häntä siitä, että ei tästä ole monta vuotta, kun samainen valtakunnan syyttäjä teki syyttämättä jättämispäätöksen. Ja totesi, että Al-Tae on todennäköisesti syyllistynyt kiihottamiseen kansanryhmään vastaan, mutta kun hän on pyydellyt anteeksi. Tapahtuu sitä paremmissakin piireissä. Niin, laki ei ole kaikille sama ja nyt oli sitten kuitenkaan. Nöyrä muuttunut. Hänhän itse asiassa ei millään tavoin itse tuonut sitä esille. Hän jopa kiisti, kun se tuli julkisuuteen, että hän ei ole sitä edes kirjoittanut. Ja sitten se myönsi, että no olen nyt tainnut kirjoittaa, mutta eihän tämä ole kaikille sama. Et jos se kerran on näin, niin minkä takia se on pääsääntöisesti maahanmuuttoon tai kristinuskoon liittyvät asiat. Mä haluaisin, Auri, nyt sinulta kysyä tässä kohtaa, että mitä ajattelet, kun tämän prosessin kävit läpi, niin miten tämä voisi oikeasti vaikuttaa jonkun ihmisen elämään, joka ei olisi ehkä nyt niin vahvaa tekoa kuin sinä olet, niin miten tämä voisi tuhota elämän? No voisi, kaikilla mahdollisilla tavoilla. Tämähän siis pahimmillaan voi tuhota mielenterveydenkin, eikä se niin kuin omallakaan kohdalla kaukana ollut. Et se oli niin kuin ihan vaan oman tukiverkoston ansiota, että tästä oikeasti niin kuin järjissään selvisi. Mutta just se, että niin kuin, mitä Onnikin sanoi, ja Leena sanoit siitä, että just kun Altaen oli sanonut, että pitää olla varovainen, niin mun mielestä taas että ei pidä. Ja valtakunnan syyttäjä on tehnyt ihan kamalaa jälkeen meidän sananvapaudelle. Jos ihmiset ajattelee, että sun täytyy varoa, ettei joku vaan pahota mieltä. Totta kai täytyy puhua, niin kuin ei saa rikkoa lakia ja ei saa yllyttää väkivaltaa, mutta jotenkin siis se, että varsinkin nyt kun tuskaillaan sen kanssa, että nuoret ei lähde mukaan politiikkaan, niin sitten se, että valtakunnan syyttäjä tekee tämmöistä, niin ei se nyt varsinaisesti kannusta ihmisiä kertomaan omaa mielipidettä. Ole hyvä, on. Joo, siis ja mun mielestä tässä on tosi tärkeää muistaa se, että me juristitkin helposti mennään siihen semmoiseen niin kuin pykäläviidakkoon ja me tarkastellaan siellä pykälien tasolla esimerkiksi sitä perusoikeuspunnintaa, että mikä on sananvapaus ja missä menee se loukkaamisen raja ja näin päin pois. Ja mun mielestä se isoin ongelma tässä kaikessa on se, että jos me ajatellaan vaikka Räsäsen tapausta, miten maallikko hahmottaa sen, että Räsänen on siteerannut Raamattua. Hän puhuu ihan perinteisistä arvoista, mitkä on ollut vuosissa tuhansia suurin piirtein meillä niin kuin kaikkien ymmärtämänä ja jaettuna arvopohjana. Tai sitten se, että jos sä kritisoit siis islamisaatiota kirjaimellisesti ihan tämmöistä niin kuin aika, niin kuin voisiko sanoa, kevyttä, ei millään tavalla niin kuin äärimmäisen radikaalia puhetta. Ja minkälaisen viestin se lähettää niin kuin maallikolle, jotka ei ole juristeja, niin totta kai se on se, että mitä mä oikeasti enää uskallan sanoa, mitä mä uskallan kirjoittaa tonne. Että ja musta on niin kuin
tyrmistyttävää, että miten vähän meillä esimerkiksi niin kuin perinteisessä mediassa isojen mediatalojen toimesta pidetään ollenkaan niin kuin esillä tätä puolta siitä asiasta, vaan niin kuin hymistellään vaan sitä semmoista niin kuin hyvä-signalointia, että kuinka nyt on hyvä, että tutkitaan ja hutkitaan. Että et musta se jää kokonaan se toinen puoli vähän niin kuin pimentoon. Kyllä, ja tähänkin siis, kun tämä oikeuskeissi alkoi ja tapahtui, niin Ylestä lähtien tästä uutisoitiin tosi laajasti, mutta vapauttuvista päätöksestä syyttömäksi todettu. Siis en mä ole lukenut siitä mistään, kun taas sitten syytteestä, kun mä sain puhelun, että on tulossa käsittely ja että mennään oikeuteen, niin siitä 2 tuntia niin se oli Ylen uutisissa. Joo. Niin vähän semmoinen, että kun siihen laitettiin niin paljon voimaa silloin, niin eikö medialla olisi joku velvollisuus myös sit uutisoida siitä, miten siinä toi käy? Medialla on velvollisuus seurata näitä tapahtumia. Se sama juttu, että mutta ainakin me ollaan nyt täällä tänään. Niin. Silmät kiiluen oikein, silmät loistaa, nyt me saadaan perussuomalainen kiinni. Niin, tuolla taustalla silmät loistaa. Mä haluaisin siitä vähän kysyäkin, että minkälainen henkilö tämä Raija Toiviainen, mahdollisesti nyt puhun niinku virassa olosta, niin minkälainen hän on, millaisena alan sisällä hänet tunnetaan? No mä en halua mennä ollenkaan hänen henkilöönsä, että hän varmaan niin kuin tekee virassaan niin hyvää työtä, kun itse siihen niin kuin kokee pystyvänsä. Ja mä näkisin, niin kuin, että tässä on nyt semmoinen yleisempi tendenssi. Mm. Että meillä on, mä oon käyttänyt tämmöistä termiä kuin vihapuhehysteria, joka on vallannut alaa musta paljon laajemminkin kuin vaan valtakunnan syyttäjän toiminnassa. Että se on itse asiassa siellä taustalla semmoisina niin kuin ehkä jopa aika ideologisina, poliittisina oletuksena, jotka hiipii sinne viranomaistyöskentelyyn. Että vuosi takaperin mä itse kiinnitin huomiota siis tämän Toiviaisen ja Anu Mantilan, joka on valtionsyyttäjänä ja tässä Räsäsen keississä oli pääsyyttäjänä, niin he oli kirjoittanut ihan syyttäjälaitoksen nettisivuilla tällaisen tietynlaisen puolustuspuheenvuoron, siis niitä kommentteja vastaan, joissa esitettiin juuri näitä huolia mahdollisesta politisoitumisesta. Ja siinä oli kyllä aika semmoista tulikiven katkusta tekstiä ja sellaista, musta omaan korvaan se kuulosti ja kalskahti niin kuin aika ideologiselta. Et siellä ihan nimenomaisesti todettiin, että heillä on tämmöinen niin kuin missio niin kuin vihapuheen torjunnassa ja estämisessä ja kieltämisessä. Et siitä ei välittynyt semmoinen niinku korostettu neutraalisuus, mikä meillä viranomaistoiminnassa pitäisi olla. Ja mä oon niinku huolissani siitä yleisemmästä linjasta, en niinkään ehkä yksittäisen virkamiehen tekemisestä. Niin, mutta tätä mä nyt juuri hain takaa tässä, kun mä kysyin, että hän sanoi silloin, kun hän aloitti tämän virkansa, että on hänen ykköskohteensa. Ja niin kuin mä sanoin tuossa, kun mä kattelin sitä Räsäsen oikeudenkäyntiä, sinun oikeudenkäynnistä en ole nähnyt mitään klippejä, että onko ollut. Ei ollut, onneksi. Mutta katoin, niin hän oli niin kuin erityisen kiihkeä. Että just se, mitä Onni sanoi, että totta kai sitä, niin kuin, kun on puolustaja tai syyttäjä, niin totta kai sä niin kuin olet vakavasti siinä. Mutta eihän se nyt ole sillä lailla, että sulla on niin kuin pakko saada tuomion niin kuin hampaat irvessä, varsinkin tämän tyyppisessä sananvapausasioissa. Mä nyt ymmärrän sitten, kun ollaan vakavissa henkirikoksissa, niin silloin varmasti tunteet nousee, ja se on ihan ok. Ja tämä tuntuu olevan niinku isompi suuntaus, nimittäin meille tulee koko ajan älyttömästi eduskuntaan kirjelmiä EU:sta koskien vihapuhetta, joka ei ole siis kukaan edes tiedä, mikä se on. Ja niin esimerkiksi suunnitellaan EU-rikoslistan laajentamista. Se on vähän semmoinen teoreettinen rikoslista, eli mistä säädöksistä EU voi säätää meidän puolesta ja tuoda meille niin kuin merkit, että minkälaista rikoslakia meillä pitäisi olla. Ja ne on yleisesti ottaen sellaisia vakavia kansainvälisiä rikoksia, niin kuin terrorismi tai ihmiskauppa tai lasten seksuaalinen hyväksikäyttö, jotka on rajat ylittävää ja vakavaa rikollisuutta. Ja nyt EU halusi laajentaa sinne vihapuhe. Kyllä. Siis miettikää, vihapuhe, se on nyt EU-tasolla kytiksessä. Sitten meillä on semmoinen kuin digipalvelusäädös, joka nyt meillä on ollut eduskunnassa, siis perussuomalaiset jättää näihin koko ajan eriäviä mielipiteitä, mutta muut puolet siunaa näitä. KD on muuten välillä mukana. Niin on, niin on. Niin siitä, että se digipalvelusäädös kuulostaa kaikista niin kuin sellainen, että boring, mikä digipalvelu. Se pitää sisällään sen, että palvelun tarjoajan ja alustan pitäjien pitää alkaa kyttäämään, että onko siellä laitonta puhetta tai disinformaatiota.
Siis kuka meistä tietää, mikä on laiton puhe ja laiton sisältö? Et me ymmärretään, jos siellä on jotain väkivaltaa tai lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa pois. Mutta silloin tarkoitus saada nimenomaan tätä sananvapauden rajaa. Tämä on tämmöinen yleinen trendi, että mä en oikeastaan ymmärrä, että mitä niin pelätään. Käsittämättömän pelottava asetusehdotus juuri sen takia, että siellä itse asiassa johdanto-osassa niin korostetaan, että tämä laiton sisältö pitäisi käsittää niin kuin laajasti. Kyllä. Ja se tavallaan yllyttää nimenomaan semmoiseen varmuuden vuoksi sensurointiin sitten näitä isoja someyhtiöitä. Ja tämä on niin kuin todella kalteva pinta ja huolestuttava suuntaus. Ja se pitää sisällä, minun on pakko sanoa, että se pitää sisällä se ehdotus vielä tämmöiset niin, vähän niin kuin DDR-somekyttäjät. Joo. Että jokainen jäsenvaltio niin kuin voi nimetä tämmöisiä trusted flaggers, semmoisia luotettavia ilmiöaltoja. Tuleeko mieleen DDR? Kyllä tulee jokaiselle. Mutta tämä on nyky-EU. Niin, mutta mistä tämmöinen toiminta, ajatuspoliisitoiminta ja sen lisääntyminen ja sen hyväksyminen, niin Auri, mistä se sun mielestä kertoo? Mitä tässä meidän maassa nyt hyvänen aika tapahtuu? Että saa yhtenä päivänä lukea lehdestä, että mua tutkitaan jostakin. Ja mantereella. Niin. No, mä luulen, että se vaan se... Tämähän yhteiskunta siis polarisoituu koko ajan ja tämä toiminta, niin mistä säkin just puhuit, niin eihän se nyt tätä ainakaan helpota. Että sehän aiheuttaa vaan lisää semmoista vihaa ja turhautumista siellä nimenomaan siellä kansan syvissä riveissä. Et siitähän se kertoo. Ja sitten se, että vallankahvassa olevat, niin ehkä myös sit jokseenkin pelkää, että mitä sieltä sit on tulossa ja onko valta vaihtumassa, käykö heille huonosti, jos valta vaihtuu. Et ehkä tässä yritetään vähän niin kuin vaientaa siitä ihmiset ennen kuin he oletettavasti pääsee vaientaa heidät. Mutta kun ongelmahan tässä on se, että jos mietitään vaikka esimerkiksi perussuomalaisia, niin eihän meillä ole mitään halua viedä esimerkiksi vasemmistoliiton oikeutta puhua. Mm. Et me koetaan, se sananvapaus kuuluu kaikille. Ja niinhän se on ihmisoikeuksissakin, että meillä on täällä oikeus puhua ja olla mitä mieltä me ollaan. Ja totta kai se koskee, olit minkä puolueen tai maan tai sukupuolen edustaja. Ja tää on niinku ehkä sit, tässä on se ongelma, että sitten tämä niinku toinen siipi, poliittinen siipi, jos näin voi sanoa, niin ei niinku näe sitä asiaa niin, vaan on yhteisenä. Olemassa, niin, että on olemassa paremmat mielipiteet ja huonommat mielipiteet, kun taas meillä kaikilla on niinku yhtä hyvät arvokkaat mielipiteet. Auri, haluaisin sulta sitä kysyä, että kun sä jouduit hänen hampaisiinsa, niin minkälaista siis mainehaittaa siitä tuli? Tuli. Siis aiheutti ongelmia koulussa, aiheutti ongelmia työnhaussa. Ja no nyt onneksi olen työllistynyt ja näin, mutta että se tavallaan, kun jos ja kun mun nimen googlaa, niin ensimmäisenä sieltä tulee se mun syyte ja olen syytettynä. Ja näin. Ja kyllä se sit esimerkiksi siis ihan kylillä ja Facebook-ryhmissä paikallisissa, niin kyllä siellä, niin kun, että tämähän on se paha, en lisää tähän sitä sanaa perään, mutta se, että niin kun, onneksi oli se lähipiiri ja niin kun tiesi tavallaan, että mulle riittää, että mun läheiset ihmiset tietää, minkälainen mä oon. Mä oon aika ihana ihminen. Niin, yleensä. Ei, mutta että se niin kun, mä toivon, että joku päivä mä pääsen siitä, niin kuin, siitä semmosesta tietystä leimasta eroon esimerkiksi niin kuin paikallisesti tai maakunnallisesti, mutta mä en usko, että se tulee ihan pian niin kuin tällä vauhilla. Ja niin kauan, kun mun nimen googlaamalla löytyy, että musta on tehty niin kuin rikosilmoitus ja syyte ja mä oon ollut oikeudenkäynnissä, niin eihän se niin kuin muutu miksikään. Että mä tuun aina olemaan se syytetty saarelainen, jota syytetään kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Otetaan tähän loppuun vielä, kun tässä on mukavasti nytten kaupunginvaltuutettu, sitten on aluevaltuutettu ja kansanedustaja. Niin mitkä olisi ne poliittiset toimet, miten te niin kuin omassa luottamustehtävässä ne haluatte edistää nyt sananvapautta ja poistaa sitten taas tämmöistä turhaa sensuuria ja ennakkosensuuria? Aloitetaan Onnista, ole hyvä. No joo, siis sen verran niin kuin haluan kommentoida tuohon ennen kuin vastaan, että musta tässä on just ongelmallista se, että kun meillä tavallaan on juuri se semmoinen leimaantuminen, että jos sua epäillään vaikka rikoksesta. Ja se on niin kuin hyväkin, että se yleinen lainkuuliaisuus ohjaa siihen suuntaan. Mutta toisaalta mä sanoisin niin kuin lohdutuksen sana, että kyllähän yhä suurempi osa ihmisistä osaa tunnistaa tämän koko homman, näkee näiden niin kuin syytösten läpi. Että tässä semmoinen tietynlainen riski on se, että kun iso osa kansasta
alkaa pitää näitä syytteitä poliittisina ja alkaa pitää sitä niin kuin epäoikeudenmukaisena sitä viranomaistoimintaa, niin sehän niin kuin tavallaan alkaa vaikuttaa semmoisen niin kuin yleiseen tietynlaiseen viranomaiskunnioitukseen ja lainkuuliaisuuteen. Ja mä en ole todellakaan varma, että me halutaan siihenkään suuntaan niin kuin mennä. Ja ehkä siinä mielessä niin kuin, näin niin kuin poliittisena päättäjänä niin jotenkin täytyy vaan ajatella, että sitä pitää puhua sen ja sellaisen lainsäädännön puolesta, joka ikään kuin säilyttää semmoisen yhteiskuntarauhan ja sellaisen, että kaikki voi luottaa siihen viranomaiseen ja oli se sitten poliisi, syyttäjä tai tuomioistuin. Kaikista puolueista voi luottaa ihan samalla tavalla siihen. Leena, mitä tekisit siinä? No, kuntapolitiikkona ei pysty kovasti lainsäädäntöön vaikuttaa, mutta voi tietysti tuoda esille, niin kuin meillä on ollut Hyvinkäällä jo vuosia keskusteltu esimerkiksi maahanmuutosta, niin aluksi oltiin vähän sillä, että mitä sitten nyt täällä perussuomalaista siitä puhut, mutta kun ollaan puhuttu vaan, eikä on tuotu ne taloudelliset ja semmoiset haitalliset näkökulmat esiin, niin kai sitä nyt faktaan saa sanoa. Ja se on nyt vähentynyt, mutta on siellä välillä tämmöisen, että täällä pitää puhua jotenkin sille kauhean korrektiksi. Ja ihan kun me ei puhuttaisi, että ei meidän valtuustossa mitään omituista. Että vähän semmoista sitä on, että siellä kautta vaan rohkeasti tuoda niitä asioita esille, eikä pelästyä sitä, että esimerkiksi Veikko Valli joutui kovan höykytykseen Tampereella. Että ihan Veikko rohkeasti jatko. Ja heti alettiin vaatia ihan puhetta. Joo, syytteitä. Ja sitten todettiin, että ei mitään. Mutta sitten niin kuin eduskuntatasolla, niin kuin me ollaan sanottu, niin se säädös pitää muuttaa siten, että se rajaa myös tätä syyttäjän toimintaa ja se pitää rajata siten, että se on nimenomaan väkivaltaan yllyttämistä, eikä tämmöistä yleistä panettelua ja solvaamista. Se on niin yleistä, että kun sitä tulkitaan jo sillä, että jos joku voi pahoittaa mielensä, niin sitä pitää rajata. Ja sitten oikeasti, jos ajatellaan rikoslain systematiikkaa, niin se on kohdassa rikokset ihmisyyttä vastaan ja sotarikokset. Siis niin kun jos ajatellaan, niin kyllähän sekin niin kun pitäisi muuttaa, että se on jo semmoinen signaali. Ja jos nyt joku kokee jonkun puheen ikävänä ja vähän tulee paha mieli tai vaikka enemmänkin paha mieli, niin rikoslaki on kyllä, niin kun, se ei ole kasvatusmetodi. Että se on niin kun viimeinen keino puuttua ihmisten toimintaan, että kaikki voi olla rikoslaissa rangaistava. Ja varsinkin tämmöinen puhuminen. Siis, sitten kun mennään toisen fyysiseen koskemattomuuteen, niin se on eri asia. Mutta siis niin kun, onhan tämä sairas kehitys ja... Kyllä tämä erityisesti on ollut meidän perussuomalaisten haasteena, että nyt näköjään sitten myös Raamattu on siinä seuraavaksi. Ja aina vaan valitetaan ja valitetaan, että ei voida niin kuin hyväksyä käräjäoikeuden päätöstä. Viimeiset sanat annan Auri sinulle. Mitä sä haluaisit, mitä tämä esimerkki parhaimmillaan voisi opettaa? No, sinun esimerkiksi. Sen, että omien mielipiteiden takana saa seistä ja pitää seistä ja apua täytyy ja pitää pyytää, jos siltä tuntuu, että eihän tässä, niin kuin tämähän oli koko puolueen voitto ja kaikkien sananvapautta puolustavien voitto. Et ehkä se, että niin kuin meitä sananvapauden puolustajia on yllättävän paljon kuitenkin ja silleen sitä kautta tulee ne leveät hartiat, että ei kannata jäädä näiden asioiden kanssa yksin eikä varsinkaan kannata ruveta pelkäämään sitä puhumista. Et kunhan sä niinku itse muistat sen kunnioittavan puheen ja jos joku pahoittaa mielensä, niin eihän se nyt siis, jos mä sanon jotain ja sä pahoitat mieles, mä oon ollut kuitenkin niinku hyvätapainen ja kohtelias, niin eihän se silloin ole mun ongelma, vaan se on ihan, siis ihan ikävä, kyllä se on siinä vaiheessa sun ongelma. Niin on. Et täytyy vaan olla rohkea. Ja vastuu omista tunteista, kun puhutaan tästä sananvastuusta, tästä hassusta termistä, niin pitää olla myös vastuu omista tunteistansa. Ja mä sanoisin sinulle vaikka, että mä tykkään enemmän tuon ruskeat hiukset. Mitä? Hei, nyt me otetaan sille, että kippistellään näillä meidän vesilaseilla Aurelle. No niin. Aure on rohkea nainen. Kiitos siitä, Aure. Kiitos Aurille, että jaksoit. Kiitos. Kiitos. Perussuomalaiset kiittävät. Ja kansa kiittää. Ja me kiitetään kaikkia katsojia mukana olosta. Moikka!